kun Tivoli Sarjolan tekniikasta vastaava Kai Pitkänen käynnistää Tivoli-päivän kat-generaattorilla, koko 1,5 hehtaarin Tivoli-kenttä herää eloon ja kävijöiden odotus palkitaan jännittävillä kokemuksilla lukemattomissa laitteissa. Tivolin sydän, 12-sylinterisellä kat-dieselillä varustettu 800 kilovolttiampeerin generaattori, tuo luotettavuutta ja varmuutta Tivolin päiviin. Sähköä on tarjolla aina kun sitä tarvitaan, eikä Tivoli ole riippuvainen ulkoisen sähköverkon toiminnasta. Sähkön tuotannon varmuus on välttämätöntä myös kaikkein vaativimmissa tilanteissa, kuten trapetsitaiteilija Victorin näytöksessä. Kat-generaattori pyörittää tätäkin esitystä. Ja näin alkaa siis kävely maailman pyörän kehän ympäri. Annetaanpa Victorille lähtöaplodi. Kyllä vain, siellä ylhäällä pystyy myös seisomaan tuolin päällä. Aivan huikea Victor. Käytännössä koko Sarjolan Tivoli pyörii sähköllä. 1900-luvun alussa syttyi sähkölamppu Sarjolan elokuvaprojektoriin. 127 vuotta myöhemmin kat-generaattorit ovat jo 30 vuoden ajan tuottaneet sähkön Tivoli Sarjolalle. Viimeisin hankinta on vuoden ikäinen kat-220 yövirtakone. Tivoli-kausi kestää puolisen vuotta ja sinä aikana koko kalusto kiertää 15 paikkakuntaa. Siinä pyörityksessä katin generaattorit ovat koko toiminnan sydän. Kaikki tämä kulminoituu pitkän päivän päätteeksi, kun laitteet ovat pysähtyneet ja sähkösaunat lämpiävät Tivoli-kentän laidalla.